Hei, mä oon Minkkisen Sami ja on erittäin kiva olla taas mukana tässä Terveyssummitissa. Moni tietää mut ehkä hypnoosista. Tänäänkään en vetänyt karitaa kanveesiin, vaan me puhuttiin itse asiassa paljon tärkeämmistä asioista, eli rakkaudesta, kiitollisuudesta ja karitan toiveesta. Myös puhuttiin vähän siitä, että kuinka me voidaan saada meidän elämään ihania ihmisiä, ihania asioita. Ja se on mun sydäntä lähellä. Ja mä toivon, että sä nautit tästä meidän yhteisestä tuokiosta. Kiitos.